Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuuden mukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet Valkon vastamelukuulokkeesta. Koska on kyseessä maailman huippukuulokkeet, niin oli pakko tulla myös tänne maailman huipulle nää arvostelemaan. Mä oon ehtinyt näitä nyt muutaman kuukauden pitää käytössä ja voin valehtelematta sanoa, että parhaat vastamelukuulokkeet mitä on eläessäni käyttöön. No niin. Maksaa noin 150 euroa Valkon verkkokaupassa. Tai mä vertaan näitä nyt Boseen Quiet Comfort 25 ja Valkon vanhempaan Pulasorsa-malliin. Ja näissä on kyllä käsittämättömän paljon tapahtunut edistystä verrattuna niihin vaihtoehtoihin. Joko se riittäis? Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ehdottoman oikeat mielipiteet Valkon vastamelukuulokkeesta. Piti tulla ihan tänne maailman huipulle arvostelemaan maailman huiput jutut, et vittu mene siihen nyt uudestaan. Olisiko nyt kaikki kannattaa? Joko nyt olisi? Pitäisikö vähän paukuttaa? Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun ehdottoman oikeet... Pettää tuonkin. Moro, mä oon Tere Sammanlahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeet mielipiteet Valkon vastamelukuulokkeesta. Piti tulla ihan tänne maailman huipulle nää arvostelemaan, koska tässä on kyseessä maailman huiput vastamelukuulokkeen. Mä vertaan näitä mun omasta kokoelmasta löytyviin Boseen Quiet Comfort 25, jotka on se vanha lippulaivamalli Boseelta. Sitten mulla on Valkon vanhat sorsat ja sitten mulla on vielä Sennheiserin kuulokkeet PC-käyttöön varten ja jonkinlainen nivaska nappikuulokkeita. Ensimmäisenä ihan rakentamisen laadusta sanotaan näin. Oikein tukeva oloset, jämäkät, saa taitettua kuljetuskoteloon matkustamista varten, on metallia riittävästi, on tekonahkaa korvatyydyssä sangassa. No, kiva viilu, kiva pikku tatsi, ei mitään ongelmaa. Pikkuinkään. Simppelit, hyvän näköiset, kiva viilu tatsi tässä sivussa ja oikein mukavan näköiset. Mä tykkään käyttää näitä. Braillen kirjoitusta tuolla, vähän esteettömyysnäkökulmaa ajateltu. Sitten on tietenkin Bluetoothilla yhdistetään normaalisti puhelimeen, suosittelen käyttää Bluetoothilla, mutta jos haluaa, niin 3,5 millin plugi ja mikrouspi. Josta molemmat piuhat tulee siellä kuljetuskotelon mukana. Kuljetuskotelossa on myös lentokoneplugi tai adapteri ja sitten se mansikkakarkkipussi. Äläkää syökö siitä, kauhea ripulli tulee siitä. Heittäkää se roski, jotakin kiinalaista karkkia. Mitä tulee käytettävyyteen, niin Valkon filosofia on mun mielestä täysin oikein. Mahdollisimman simppeliä niin, ettei tarvi opetella mitään näppäinkombinaatiota liikaa. Intuitiivisesti, ihan lukematta manuaalia, kannattaa kuitenkin lukea se, olisi saanut nää päälle. On-off-nappi, volyymi isommalle, pienemmälle, edeltävä kappale, seuraava kappale, vastamelutoiminto. That's it. Ja mun mielestä tää on täysin oikea filosofia, koska nykyään kuulokkeessa on kaiken näköistä vipstakia ja handtakia, joita niihin ei oikeasti tarvi. Mä käytän omasta puhelimesta ihan sujuvasti näitä, en mä jaksa koskaan opetella näitä. Mutta siitä äänestä, mikä on tärkeä juttu. Mä en tiedä mitä mustaa magiaa näihin on oikein laitettu. Valkon sivulta saatte kaikki tiedot, että kuka nää on virittänyt ja mitä näillä on tehty. Mutta nää kuulostaa aivan helvetin hyvältä. Todella, todella hyvältä. No totta kai kuulokkeessa stereoääni on aina hyvä ja soundstage on hyvä. Mutta erottelukyky, poikkeuksellisen kova. Aivan poikkeuksellista, mitä mä oon ikinä kuullut. Biiseissä, joita on kuunnellut kenties vuosikaudet, alkoi näillä yhtäkkiä löytyä uusia nyansseja, mikä on todella, todella hämmästyttävää. Ja nyt sitten kun kuuntelee vanhoilla kuulokkeilla tai stereolla tai millä tahansa niitä biisejä, niin kyllähän ne siellä on. Mutta ne ei millään tavalla hypännyt sieltä esiin toisin kuin näissä. Ja näissä on jotenkin
Mä sanoisin, että nämä saattaa olla pikkusen passovoittoiset, mutta ei millään painostavalla tavalla. Erittäin, erittäin miellyttävä tasapainoinen soundi. Ja kaikki on kirkasta. Niin kuin sanotaan, crisp. Erittäin semmoista rapsakkaa. Erittäin hyvä meitsin mielestä. Akun kesto. 20 tuntia? En mä tiedä. En oo mitannut. Mutta näitä ei tarvi kyllä olla koko aikaa lataamassa. Ainoa niin huono puoli mikä on, niin nää saatat jättää tän vastamelutoiminnon päälle, jolloin nää tyhjenee tyyliin 2 päivässä tai 3 päivässä, mutta ei näitä niinkö ihan joka ilta ei tarvitse ladata, sen voi sanoa. Taisi eka kuuntelu, mulla on ollut nää nyt 3 kuukautta, eka kuuntelulla taisi kestää yli viikon ja mä kuitenkin kuuntelin joka päivä silloin näitä, ihan testin vuoksi. Vastamelutoiminto, näissä on ok. Kuunnellapa. Esimerkiksi autoillessa nämä toimii oikein mukavasti. Rengasmelu ja tuo auton tasainen humina häipyy oikein mukavasti tuon vastamelutoiminnon ansiosta. Kuunnelkaapa vaikka. Näin. Come on nyt. Ei näin nyt aivan tuommoista kuitenkaan kestä. Mutta tosiasia on, että Bosen vastamelutekniikka on näitä parempi. Nää päästää pikkusen enemmän korkeita ääniä läpi, mutta ei mitenkään häirittävästi. Tää on aina kompromisseja nämä laitteet, ja tämä kompromissi on merkittävästi parempi kuin se Bosen tekemä kompromissi. Pikkusen heikompi. Kiitti vaan vitusti. Vituttaa niin vitusti tämä saatanan elämä. Vittu. Kiitti vaan vitusti elämästä. A few moments later. Mutta kaiken rehellisyyden nimissä ei tietenkään mikään vastamelutoiminto ei kaikkia ääniä poista, ja se on ihan hyväkin asia, ettei poista. Vastamelukuulokkeet on aina kompromissi, ja mun mielestä tämä kompromissi toimii paremmin kuin esimerkiksi Bosen kompromissi. Yksi semmonen noteerattava asia on vielä se, että näistä ei tehty kertakäyttökuulokkeita, vaan Valko lupaa toimittaa näihin myös varaosia, jos niikseen tulee ja joskus tulevaisuudessa tarvii. Mikä on hemmetin hienoa. Ja aina kun mä oon tilannut Valkolta jotain, niin mä oon kahdesti unohtanut hakea paketin postista. Ja joka kerta, kun mä oon ottanut asiakaspalveluun yhteyttä, niin palvelu on ollut ensiluokkaista ja äärimmäisen nopeata ja vaivatonta. Joten voin suositella Valkoa jo senkin takia. 150 näistä on aivan äärimmäisen hyvä kauppa. Lippulaivamallit monilla maksaa 300-400-600 €, 150, todella hyvä äänenlaatu. Joten jos oot viime aikoina pohdiskellut ostavas kuulokkeita tai vastamelukuulokkeita, niin kipin kapin Valkon kauppaan ja kannattaa tilata heti, koska nää on todella suosittuja ja nää on koko ajan lopussa. Joten jos nää haluat saada nää mahdollisimman pian, niin ei kannattaa ihan oottelen, koska voi olla, että seuraava lähetys tulee Kiinasta sitten. No, kuka tietää. Mutta sen verran alkaa täällä nyt tulla trafiikkia ja tuo käynnisteli jo lumilinkoa tuo kahvilan pitää, että ilmeisesti täältä pitäisi ruveta lähteä. Mulla ei tän enempää näistä, mä suosittelen näitä todella todella paljon.
Ja kipaskaa sinne Valkon verkkokauppaan. Kattokaa, jos teiltä löytyy 150 lompakon pohjalta. Suosittelen lämpimästi. Mulla ei tämän ihmeempiä tällä kertaa. Terveisiä tältä Hintertuksesta ja me palataan politiikkaan tässä mahdollisimman pian. Se on moro.